Anteeksi. Toinen video katos. No kyllä sekin me laitetaan YouTubeen. Sori, anteeksi. No niin, uudelleen aluksesta. Sitten mä tubetan ja mä tässä mun naama. Mä harrastan painia. Niin, mä oon Suomen mestaruus voittanut. Mun ikäisiä. Eli 2015. Niin. Ja 2016. No niin. Ja nyt tässä, jos te tarvitsette katsoa meidän toiset videot, ja te ymmärrätte miksi tässä on vitsi vettä ja pussia. Erkku hyppäsi. No niin, ja nyt me hyppitään. Erkku, se ei päälle ei saa hyppätä. Ok. Ja mä hyppäsen päälle, kun mulla on 100 tilaajia. Ei Erkku 50. Ei 50, mä teen Minecraft streamia. No niin. Erkku. Tää hyppää. Ehkä kuvaaja ei tarvi hyppää, koska mä teen. Wow. No heitä sitä nyt. Okay. Nosta sitä ja heittää. Erkku ei kauhean paljon, muuten se Erkku menee rikki. Muuten se Erkku heti rikki. Erkku vähän. No niin. Erkku siellä on iso reikä. Nyt siinä on iso reikä ja tää pommi. Oh! Tässä on vettä. Siinä on ihan vettä. Ja pussi lentänyt. Ei me roskata. Tänään oikein sun tulis pussia tää Erkku. Ok. Me tehdään kohta tää uusi. Me tehdään uusi video kohta. Tää vitsi trampo on ihan koko märkää. Ihan sama, että nyt se enää. Ja ei me roskata luontoa, kyllä me nostetaan tää pussi. Heippa! Nähdään toisessa videossa, heippa!